Ja jatketaan jouhevasti eteenpäin yliopistolehtoriin Leena Tahkokallion. Hyvät ystävät, hyvät ihmiset, varhaiskasvatus ehkäisee tehokkaasti syrjäytymistä, mutta vain silloin, kun se on laadukasta. Laadukkaan varhaiskasvatuksen vaikutus näkyy läpi peruskouluvuosien. Näin toteaa professori Kati Silva. Varhaiskasvatuksella on siis pitkät jäljet. Uuden varhaiskasvatuslain mukaan varhaiskasvatuksella tarkoitetaan lapsen suunnitelmallista ja tavoitteellista kasvatuksen, opetuksen ja hoidon muodostamaa kokonaisuutta, jossa painottuu erityisesti pedagogiikka. Varhaiskasvatuksessa on kysymys ryhmäkasvatuksesta, jossa sovitetaan yhteen yksilöllisiä tarpeita ja lapsiryhmän tarpeita. Tämä edellyttää työntekijöiltä hyvää lapsituntemusta ja pedagogista osaamista. Lapsen näkökulmasta pysyvyys ja jatkuvuus ovat laadukkaan varhaiskasvatuksen takeita. Tämä tarkoittaa sekä pysyviä aikuisia että pysyviä lapsikavereita, eli pysyvää ryhmää. Pysyvät aikuiset ovat tärkeitä, jotta lasten ja aikuisten välille syntyisi läheinen suhde ja aikuisilla olisi riittävää hyvä lapsituntemus kyetäkseen vastaamaan lasten monenlaisiin tarpeisiin ryhmässä. Ryhmän koolla, eli lasten lukumäärällä, on lapsituntemuksen hankkimisessa ja vuorovaikutuksen syntymisessä väliä. Laadukas pedagogiikka edellyttää... Tämä on suhteellisen vaativa. Laadukas pedagogiikka edellyttää jatkuvuutta ja yhteisyyden rakentamista ryhmässä. Suhdelukuperiaatteellinen tarkastelu synnyttää ja ruokkii mielikuvaa, jossa ryhmän koolla ei ole niin väliä, kun lapsimäärää tarkastellaan suhteutettuna yhteen aikuiseen. Näin hävitetään myös henkilökunnan erilainen koulutuksellinen osaaminen ja sen tarkoituksenmukainen käyttö. Johtuen työvuoroista ryhmä ei jakannu, eikä sen tule jakantuakaan yhden aikuisen pysyviin pienryhmiin, vaan päiväkodissa toimitaan vaihdellen pienemmissä ja suuremmissa ryhmissä. Kaikilla ryhmän aikuisilla on suhde kaikkiin ryhmän lapsiin. Perustainen ryhmämuodostus yhdistettynä käyttö- ja täyttöastetarkasteluun johtaa helposti suhdeluvulla kikkailuun ja siihen, että ryhmä on jatkuvasti käymistilassa. Lapsiluku on tärkeä, mutta myös ryhmän kokoonpanoon pysyvyys on tärkeä. Säännöllinen, päivittäinen lasten osallistuminen toimintaan mahdollistaa lasten välisten suhteiden kehittymisen ja on näin myös lasten vertaissuhteiden näkökulmasta erityisen merkityksellistä. Pysyvä, säännöllisesti kokoontuva lapsiryhmä luo edellytykset myös johdonmukaiseen pedagogisen toiminnan suunnitteluun ja toteuttamiseen. Uusi varhaiskasvatuslaki toi tai palautti suhdeluku perustaisen tarkastelun rinnalle yhdessä toimivien aikuisten määrän rajoittamisen, enintään 3 aikuista, ja näin yhdessä toimivien lasten määrän rajoittamisen. Tiedän kyllä monet porsaanreijät. Nyt hallitus avaa lain tältä osin ennen kuin se on päästy edes toteuttamaan. On myös yllättävää, että suhdeluku nostettaessa ei lainkaan esimerkiksi pohdita lasten ikää. 3-vuotias on taidoiltaan ja ryhmässä toimimisessa on hyvin erilainen verrattuna 5- ja 6-vuotiaaseen. Lasten iän vaikutuksia olisi tarkoituksena pohtia myös ryhmän lapsilukua määriteltäessä. Lapsiluvun kasvattaminen ryhmässä on myös yllättävää tilanteessa, jossa pyritään kohti niin sanottua inklusiivista kasvatusta, kohti ryhmiä,
jossa kaikenlaiset lapset, myös esityistä tukea tarvitsevat, toimivat yhdessä. Ja näin ryhmät muotoutuvat hyvin monilaisiksi. Nyt ei tulisi tehdä yksittäisiä muutoksia, joilla voi olla yhdessä arvaamattomia seurauksia. Pitäisi kyetä erittelemään ja arvioimaan, mitä kaavailut muutokset vaikuttavat kokonaisuudessa lasten hyvinvointiin ja mahdollisuuteen saada laadukasta varhaiskasvatusta. Nyt pitäisi kaikki tarmo kohdistaa varhaiskasvatuslain toisen vaiheen valmisteluun varhaiskasvatuksen laadun takaamiseksi, jotta sen myötä vältetään kalliilta korjaavilta toimenpiteiltä tulevaisuudessa. Kiitos. Kiitoksia. Leena.